War Campaign pelata Slaaneishilla tai jotain. Ai mitä? Tänään mun pitää seuraava Total War Campaign pelata Slaaneishilla. Miksi? Jes, mä sain. Koska tämä on kärsimystä. Oh, that sweet succulent suffering. Mä tuun sitten pelaa Scarbrandille ja tuun sitten vetää Koskaan en oo kuullut noita kahta. Se lattaa voit- Tomilla koko ajan. Sun sopii yrittää. Mulla tulee jump, joo, tulee Sä latauksia sä et on näköjään testannut vielä okei. Slaanesh Factioneita. En. Mä tiedän, että ne pystyy vittu nähdä, että ne Stray Way to Hell, Tank Wars. En mä nyt saa puhu. junitteja. Mä en puhu siitä. Mistä? Pääseekö? Niitten maget. Jaa. Hornella ja magea ollenkaan. Että niillä nyt periaatteessa ei ole mitään semmoista hahmoa, mikä pystyisi one-on-oneittaa sen Scarbrandin, mutta niillä on semmoiset taijat, että no oksat vittuun. Turtles. No mä tiedän itse asiassa, Turtle. toi Scarbrand ei ole anti-large niin se siinä. Et periaatteessa toi Asasel saattais pistää ihan hyvän fightin kyllä sitä vastaan. Ainakin jos ne on suurin piirtein saman levelisiä, mä veikkaan. Oh Jesus. No, stop. You just can't stop. Oi tässä käy hullusti. Hello. I just fucking die. Ei! Ja Hyppäsin sivuun vahingossa tuommoisesta. Mä hyppäsin ensimmäisenä. Sä sain pointteja sen mukaan, mitä sä sanoit. Jaa. Jep. Mä luulen, että kuka elossa sä pysyt. Toi jos ne kyllä olla 2 tai 3 rundia vähintään. Ai tää on tää ne oli kyllä tylsän lyhyt. pause item, extra boost, rotes item. Eli blue on boost ja... Eikö... Joo, sininen on boost ja niin punainen on item. Ei! Mä yritin hypätä tuo yli. Oi vittu! Ei saa. Täällä mä menen tuotteesta. Fuck! Otan kiinni teijät, vittu. Oi vittu. Siis tää on ihan... Tami ei! Mitä? Vittu mä olin ykkösenä! Et enää. Rami released the Kuka on punainen? Ai! Minä! Tami! Minä! Mä taidan olla jo aika. No. Näkyy enää pitkiä aikoja. Äläkää tulla! Apua! Mä pitäis todellakin pelata jotain. Leissi. Vittu saatana niin lähellä, vittu. Mä pystyn käymään. Vaikka nukkuu. Suomen kärkikirjaimesti kyrvän mitä sisällä kaikki toisistaan. Oh me! Laaseriareena uudestaan. Isä ja äiti varmaan tykkää, ketä te kuluu kauhean vitu. Ja Piko. Yhden aikaa yöllä. Piko tykkää oikein paljon. Musta tuntuu, että Mikko ei edes kiinnosta. Hei! Mä näin tuon. Kuka lähestyi maa Ei. salaa kyhmästyt. Hei, äläpä lyö nyt. Jop. Hei! Get Ai ei. Peace and love, man! Peace and love! Hei, wait. Hei, varokaa laaseri, valo. Hei. Oi saa! Mä tekin lämmää.
Hei, kuka siellä hakkaa keskellä? Nyt loppuu rauhoitus. Joku löi mua, niin mä löin takaisin. No, miten se osuu? Ja menee eri vauhtia. Joo, mä tein. I can see that. Mä en tiedä, se kiihyttää vissiin toi keltainen ihan lopussa. Ei. Ja nyt alkaa olla aika paha jo. Nyt oli jo punaasta. Joku löi mua vittu. Ei! Mä näin jo. Ai. Ai saakeli. Mä olin viime. Sieltä se Eikö tuli ensimmäinen? taas. Oi Jesus. Bummercard. Rainbow Road brought to life. Raise your... Näistä otin vaan randomilla niitä sieltä. Rainbow Ihan. Road. No niin. Meidän kaikkien No niin, Älä nyt nyt sano. paras musiikki. Ei saakeli. Jaha. täällä on vähän muutakin kuin pelkästään vittu Super Mario. Mikä tää musiikki on? There's too many things happening. Tää on niinku ihan mahoton liikaa. Ei ihan mut melkein. Se on Speed. Siis tää pysähtyy ja sitten tää niinku ihan vittu paskaa. Tää on semmonen hyper ADHD vittu. Kuka siinä mun eessä menee? Mä en siis päässyt näistä vitun pompeista niinku eteen. Tää on niinku justiinsa tehty mulle. Mitä? Typpö mukaan ensimmäisenä? Ai, mä luulin, että mä olin tyyli viimeisissä. Niinku mä oon vasta alussa niinku tätä vitun paskaa. Se tää vittu Oho. on. Ai, mä ajattelin, että kuinka kaukana mä oon teistä, kun teitä ei ala näkymään siellä eessä ollut. Nää kahta Teemoa. Mä tipuin puolet välistä vittu pois siitä kentältä. Ja kun tää pysähtyy ja Pala. sitten niinku tää niinku... Tää on paskaa. Siinä se oli. Siinä meni Teemo. Siellä meni musta pallo. Mä lähdin takaisin päin. Siinä se on. Mä menin vähän liian kauas. Tästä pystyy hyppimään vittu. No niin. Ihan paska. Ei ollutko paras hiljaa siellä. Mä en tietää. Sinä, joka tykkää jostakin vitu snipumapista. Ihan. Tässä oli ehkä vähän liikaa tota paskaa, mutta No niin, it's all about speed. mut ihan jees. Obstacle course minigame. Kokeillaan itse. There's speed. I can see. I hope you Ei guys vittu, are tää on taas- ready. Ja. Din, dede, din, dede, din, dede, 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 dede. Oh fuck. Se meni ohi. Tässä on tämä takka. Ei. Siis mitä? Show me your moves. Show me your moves. Meni nopeus. Nää speed boostit. Show me your moves. Mä oon tippu alas. Mä oon jumissa täällä. Eikö täältä pääsekin pois? En mä tiedä. Joo, do slow. Kuka siellä on ees? Typpö. Dubo. Mä päästin tästä ylös. Taasko? Mä luulin, että taas mä oon niinku, että te ootte mennyt jo. Toisena. Vittu. Mihin te sitten jäitte? Kun tuntuu, Mitä että mä mukaan? Mulla ei peilasin ole koko ajan tarpeeksi siinä alussa. sopeutta. Heti alussa mä töksähin siinä, että aijaa tästä pitää hypätä. Sama. Ja sit jäi vajaaksi. Oi vai. Hätää Teemu, sä oot hyvä ampumaan. Oh yeah. Tää uudestaan. Sci-fi. Mä voitan tällä Ei kai tämä. Nyt teillä on chanssi päihittää.
Got the green apricot like Mä alan huutahan taas. Ihan Oh shit. tässä Fuck! Tää on muuten eri. Tää on samanlainen, mutta eri. Different but same. Näitä ei ole sitemeitä. Hyvä, on tätä. Se on. Ei vittu. No mä. Miksi? Terveesti molemmat siihen. Hei! Oh. Kuka siellä menee? Jani! Jani! Tervesit! Mä tuun pojat. Mulla on vakavat kädet. Mä näen jonkun liekin ja... Oh no. Mennä. Ai mä törmäsin liian monesti. Ei saa törmätä noin monesti. Se Jani liekki. Hei! Kuka siellä tulee joku faggot? Jani. Se auttaako huutaa? Saatana. Kiitos. Rammi. Kuka siellä meni? Ai, kato maali. Oli liian lyhyt. Vittu. Pari virhettä, niin vittu ei. Mä olin niin pitkään Miten? Miten? Oi saakeli. Jump. Jaa, hypitä. Ei tää tulla dedustia, mutta... Ai se oli vaan ainoa neuvo. Jump. Ei tässä vielä sen verran jäljellä, että kyllä se on ihan mahdollista, että tulee. Sitten mulla on taas hiiri tässä erillisenä. Mikä mä... Tiedät sä edes tapahtuu. Ai se näyttää, Lautareita. mistä tulee. Täällä. Entäs mä... Oi, ei tonne ei pääse. That's a lot of... Se on yhdestä kuolema. Sieltä tulee iso. Hop. Teemu. Vittu toi oli paska, kun Teemu Tuo oli aivan perseestä. Eli musta aina joko ensimmäisenä tai... Ei tätä. Mä olen valmis. Hei, nyt mä tiedän tämän, kun mä... Kaikki menee niihin Janiin. Jaa, 100%. Kaikki mikä Jani selän taakse. Ja heti ensimmäisenä kun saatte niin lyökää. Kumma Jani. Ei! But I stopped! Green light. Red light. Green Ain't this a light. bitch? Mhm. Red light. Green light. Miksi mä voitin? Huomasiko Teemois? Red light. Ai. Fuck you, Reijo. Reijo. Jyhä. Ei, toi ei ollut reilua. Green light. Tuo vittu äpärä ampuu mut vittu puolen kentän toiselle puolelle. Fuck. Green light. Red light. Ei, Mä en ymmärrä, siis ei tuossa oo mitään mihin voi reagoida. ääni. Ei oo mikään ääni. Ei siinä kuulu mitään ääntä ennen kuin se kääntyy. Kuuluu. Se, mikä kuuluu? Red light. Mikä siellä on? Green light. Kuuluuko ääni? Vittu. Tääköhän se on... Tomi tapaan, älä päästä ketään sinne. Green light. Red light. Hyi saakeli. Fuck. Green light. Red light. Vittu! Ei tuossa oo! Tää vittu saatana audio. Tää se on se No vittu ju- siellä. voi Katso, nyt oli audio. Red light. I'm gonna come for you. Green light. Fuck you. No niin.
5 sekuntia aikaa. Tulkaa vain tänne näin, mulla on ase. Mulla on ase. Aha. Mä olisin päässyt loppuun, mutta Tomi vittu ampuu mua sitä vitun nyrkillä suoraan naamaan. Mä tuon vielä märkäkin täysin. Tää kerran. Taas! Nyt on eri. Jaa, onko se... Joo. Onkohan eri tekijältä? Vittu. Paremmin. Hyvä, että toivottavasti se on tehnyt paremmin se. Ei, Tää on just varmaan. samanlainen. Tuolla on liuku Green light. jäällä. Red light. Oho. Heti. Green light. Oli hauska, vaihtaa eikö se ikinä. tuijottaa vaan. Red light. Jaa! Light. Nyt ei toiminut. Tämä niinku mun mielestä reagoi paljon paremmin pystyy. Koska se ei kerennyt edes vittu vaihtaa se väri. Kun se tappoi jos. Lyökää toisiaan, että ootte menossa kaikki samaan aikaan. Mutta ei halua. Jani varmaan menee vain tuonne, että se pystyy lyödä mut takaisin. Ei kostaa. Mä tuun auttamaan. Green light. Mä tuun auttamaan Tomi. Saatana audiota kuunteleva fucker. Red light. Green light. Red light. God dang. Green light. Red light. Uffui. Green light. Yes! Miten niitä ei mun pääsisi? Red light. You can do it, Romy. Green light. Mä näin tykkö tuo. Jos olisit onnistunut siinä, niin mä olisin vittu tullut hakee se 200 €. Paljon vittu helpompi kuin tää. No niin. Fall Guys. Fall Guys. Recreation of DoorDash. Doors already Tässä on randomized. Mitä tässä pitää tehdä? random ovia. Ja Mennään ovien vai? Valitsee oikea ovi. Kuka valitsee oikea ove? Meneeköhän tää mulla yhtä hyvin kuin se siltajuttu? Ja oli väärä kamps. Teemu. Tiedä. Tästä. I was the Ei. first! Now I'm the last. Ei, Jani pitää tappaa. Tapa lyö. Ei oo lyöntiä. No mulla oli oikeastaan, kun mä olin jäänyt kerran sinne jälkeen, niin mulla oli sitten vaan, että mä menin läpi niistä, mistä oli menty. Sulla oli helppo. Hurdles. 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 About the hair. Pitääkö tässä I shall win. Joo. Saa nopeutta. Joku jeeti. Mä jäin tuonne. Mä luulin, että katsotaan mitä sinne tulee tuolta. Vitu hevosia. Never stop. Oh shit! Ei vittu. Siltä tuli. Hei. Miten noista pääsee siis? Tää vähän jarruttaa. Näköjään. Onko se jo? Joo. Rami 360 siinä samalla ilmassa. Vittu mä käyn hyväkin väärinpäin. Vittu! No, not again! Mä en hyväksy tätä! No! Finish!
Ei voi olla totta. Tomie heti alussa niinku. Jälkeen ja voitti peli. Viimeisenä. Pakisää meni. Mä rupesin sopisia, se rupesi mennä niin kovaksi, että se ei jarruttaminenkaan auttanut. Alkoi rintahan sattua ja tuli kylmä heki ja mikä heart attack because of you guys. Collect the glowing. Pac-Man. Ding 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 ding. Oh. Oh, it's coming, how? Tuolla olisi violettia. Huh? No! Mä en oikein pysy mukana, että missä mä oon. Hei. Pyörii tuossa yhdessä kohdassa koko ajan, niin ei uskalla. Aha, tässä pystyy nyrkittääkin. No, mä kahtoin, että Jani rupes olemaan taas too cocky. Pisteitten kanssa, niin löi se Hei! What the fuck? Ja näitimme tuon tuon kauhun. Ei. Ihan bullshitti. Jani eteen spavnaantui 2 liilaa vittu tosta vaan yhtäkkiä. Peli vittu antaa Janille ihan vitusti vaan. Kiitos. Abo säätely. Ding ding ding. Bullshittia. Janille niinku annettiin free pointteja periaatteessa. Ai. Se auttaa Mä ois sen, ottanut enemmänkin, jos tää yhdet olisi vittu nyrkittänyt mua, niin mä ois ottanut enemmänkin. Niin vittu kusta. Get good. Oh my god, Mikäs tää on? One of the big One of you becomes... Everyone has before the time was either you make rolling. No ootapa, crowding every try to avoid it, you run faster than... Hyi, I don't lie. Tuoko se Crowley? Kai nähtävästi. Hyi, Ota, se on minä. Hyi. Minä. Se on varmaan jo valittu. Vittu. Vittu, saatan. Akeli. Älä et päästä noita ääniä olla. Kuka se on se monsteri? Vittu, se tuli yllättäen. Ei saa. Kauheeta kuuluu vai huutoja? Aika. Kuuluu vai huutoja? Ei vittu. Jani. Oota, Jani, älä mene sinne, sieltä vähän tuli. Kenelle? Mulle se on? Joo, sulle. Tuleeko mun perässä nyt? Mä oon sun takana. Meitä Tuleeko se jahtaa. sun takaa? Joo, tulee. Ei. Mikä se on? Tuleeko se mun perässä? Ei! Tappu mut. Se tulee mun perässä ja mä... Eikö tässä selviytyä? Ei. Piti päästä loppuun. Loppuu? Loppuuko tämä jos? Ei, mun mielestä se on kyllä selviytyminen. Mä en yhtään tiedä missä Mä mä menin oon. viullisesta läpi. Täällä on paha paikka kun... Joo, mä päätin yhdessä vaiheessa, että ei vittu mä kokeile kääntyä ja mene läpi vaan. Yksi on mun perässä. Hei saa. Ja tää on vielä elossa. Meidän HVt näkyy tuolla lahalla. Joo. Tuonne ilmapalloille piti päästä. Ei, ne on totta spectatoreita tätä ilmapallot tietää. Ei kun on ne monsterit! Eikö te, niin te ootte ne. Se monsteri se kyllä meni. Onko joku monsteri muuta meistä? Joku, en tiedä kuka. Varmaan Jani.
Ei. Jani. Eikö, joo, se on Jani. Juokse Teemu. Vittu, kun olis päässyt itse olemaan monsteri. Run, bitch, run. Oh, fuck. Se näkee Niin näkee senkin. missä se näkyy. Ei sillä näy. On sille ilmapallo, kun kahtot ylös. Menet spekteittähän Jania. Ei, mut se on, et sä Jania siis katso Teemua. Niin, joo. Se on Teemun ilmapallot, ei sen monsteri. Ei monsteri. No menepä Janiihin, mene monsteri. Mä oon monsteri, sä. Ja kahto ylös. Joo, se seuraa Teemun ilmapalloja. Joo, mutta monsterillakin on myös. Sä voit Ei oo. väistää monsteriakin. Ei ole. Mä katsoin- Onhan sillä katsoin ilmapallot ylös. yläpuolella. Mä katsoin Sillä oli siellä. Siis monsterilla ei ole ilmapalloja, se on pelaajilla. Onko mä näin koko ajan sulla ilmapallot? Oli ne saatanan Mä en osaa- Teemu-pallot. Ei ollut, kun siellä oli vittu kun Teemu ja Jani oli elossa. Siellä oli saatana kaksi Saatana se oli yksi vai? Tää kuulostaa hyvältä varmaan senkin aloitteella, kun vittu kuuluu. Ei saa olla mä en edes lukenut, haista vittu. Siellä oli ne ilmapallot. Paska. Älä laittomi striimaahan, niin mä alan sanoa vain N-wordia siihen. No, Vittu. Ei vittu. Get fucked. Mitä tässä pitää vittu tehdä? Pitää päästä Jotain. ylös. ai. No, Ai tää ei ollutkaan se, että veteen piti. Mitä vittua se? Kuka siinä tuli ylös? Oi perkele. Vittu, oliko se Rami? Rami. Ei vittu, tossa on joku... Sä Ei. asuu ilmapallossa. Siellä oli! Haista paska. Vittu. Vittu nyt te. Kuka vittu oli eessä? Ei Oi voi olla. vittu, kuka koko ajan vittu dupantti nyt vittu? Mene vittu sitä edestä. Mene vittu Hei! siinä. Minun hissi. Onko siellä hissi? Määrähän ajaa vittu Eikä. sortoa ja tuu nyrkittään teitä. Ei sorru saa. Hei, ei. Mene vittu. Katso mi. Mitä vittua? Taas. Miten? Ei vittu. Viime munaa. Vittu. Kosto elää vittu. Mä tuun sinne vittu. Kolmanneksi. No eikö saa niitä saatana ilmapalloja siellä vitun kuussa, häh? Oi That was Jesus, the tää on tää last vittu. time we ever played this game. Vital Orlen. Tänne pitää ottaa screenshotteja 20 ja lähettää ne kaikki suoraan Tomiin. Ting, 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 ting. Aina kun se on joku töissä tai vittu nukkumassa. Eikä. Kolme ja Ei, tuhlaamaan. ei. Get fucked, Teemu. Vittu, kuole saatana. Kuole nyt vittu. Mitä? Mä jo kahtoin, että selviä, kun sä tuosta läjästä oikeesti. Meillä oli paras kolmesta. Voispa lyödä. Niinpä. Saatana. Heti se on lyömässä ja vittu. Ei! Mulla on turhan paljon läheltä piti tilanteita, joka on vaan muutama pallo. Ei vittu, mä menin väärään suuntaan. Unlucky. Fuck you. Yeah, boy. Taktiikkaan pojat juosta, mut sä tykiin. Joo, mäkin tein siinä ensimmäisellä kerralla tuolla. Jaha.
Mä oon muuten kuollut nyt niinkö 2 kertaa ensimmäisenä ja kerran viimeisenä. Tää on ihan paskaa. Ei vitun nössöt, saatana. Toivottavasti saatte molemmat. Pitää olla justi oikea kohta. Fuck. Katoppa, mä olin eka kertaa voitin tuossa viimeisessä lopussa. Fuck you guys, I'm going Sietää, tommoset sietää vittu saadakin pallosta. No niin, saakeli. Kuka sinne saatana, Mä sain achievementin first win your first game. Siellä. What the fuck? Tuos tänne. Ai vittu. Saatana! Orja löi takaisin. Lyökää. You can't catch me! Tää on mun häkki! Hey Red, you're a fucking asshole. Red, hey Red, what's your problem, Red? What's your problem? I'm the best of this. Ai saa. What do you say? What's your problem, Red? Kohta isää tulee oikeesti ton sun. Hiljaa. Nurppa kiinni, saatana tänäritä. Joo, ja ensi viikolla sitten pelataankin Uno. Joo ei. Kiitos katsojille, haistakaa vittu. Katsoako Saimasta? Fridays with PewDiePie!